Fuck my old boots. Okay, we'll roll together. Cue up, papi. That's the prize. Easy peasy. Muffle, got your back. Stiletto, MGB authorized. Send it. Nice and quiet. My speed! This is Rose! Fire when ready! Niin vitun kringeä tai vitun. Oh my god, this is Rose! Fire when ready! Mulla on vaan 100 vitu supersankareita. Vittu, tää on niinku niin tyhmän kuulosta. Nyt täällä varmaan kai se ku paska. Got your six, mate! Okei. Okay. Yeah. Yeah. I have no time for weakness. Yeah. Oh my god, badass. No weakness. Silence is strength. Mulla on ihan vitun tyhmiä. Ei tällä sotapelissä pitäisi olla tommosii, what the, minulla on one-liner, vittu. No niinku, no vittu pilaa oikeesti, pitää niin tyhmän kuulosta. Una vida, thanks for that. I'm good. Ai, minä olen hyvä. Oi jumalaut. Mikä? Ei mikä vittu tää on? Tää on kyllä Airsoft meni. Just me? At least make it fair for them! Joo. Nää Call of Duty, nää on niinku, nää vittu kaikki vaan näyttää siltä. Melkein kaikki näyttää vaan siltä, että nää on niinku airsoftaa ja et ei tää nyt oo tietenkään mitään totuudenmukaista. Ei varmaan haeta. Mä vihaan noita vitun ihme one-linereita, mitkä tulee, kun sä vittu piikkaat karakterin vitun tyhmää. Back to the lone wolf. Halas. Bravo 6, going dark. Tää on ainut, minkä mä hyväksyn, toi on Bravo 6, going dark. Tää on ainut hyvä. Toi on ainut, missä on niinku jotain tollaista. Eikä mikä tämmönen. Wanted down right? Gotta do it yourself!
Että oh my god, vittu, minä tapaan kaikki yksin, vittu. Ja sama vittu tässä seasonissa, kun tuli tää saatanan Valeria. Mä en ymmärrä, se vittu cinematiikka, se on niin vitun tylsä. Se on niin vitun ennalta arvattavaa paskaa, vittu. Vankila. Moi ei, Valerian vankilassa. No se varmaan pysyy siellä. Ei, kun se vaan tappaa jotain 5000 sotilasta vittu yksinään. Tää vittu yksi nainen, jolla ei ole minkäänlaista ballistista suojaa. Ja ei käytänyt mitään vitun suojaa, se vaan menee rampona eteenpäin, kun vittun kasariluvun X-leffa. Ei mitään järkeä. Mä vittu vihaan tällaista. Minä olen tällainen, minulla on enemmän polygoneja minun naamassa ja hienompi valaisu ja näin ja paremmat facial animationit ja näin, niin minä saan tapettua vittu. No niin, no siellä polygonit tippukin. No minä tapaan puolet vittu tosta saatanan vankilan niinku guardista. Tossa ei ole mitään järkeä. Ainut peli, missä tollanen niinku on mun mielestä hyvä, on jossain Hotline Miamiissa. Se on ainut, missä mä hyväksyn sen. Tää vittu, minä tapaan kaikki yksinään, vittu mä vihaan sitä, se on niin vitun... Ehkä kasariluvulla se oli vielä cool juttu, se vittu Rambo, tapen kaikki, Mä vittu kaipaisin nykypäivänä sellaista niinku realismia, että jos se vaikka tappaa sen puolelta siitä vitun niinku vankilan niistä... vankilan gardeista, niin silloin siellä pitäisi olla ihan vittuusti haavoja ja kaikkein luorin vittu, kaikkia vittu, että saa vittu melkein kuollu. Saatana. Vittu oikeesti. Ai vittu oikeesti. Jos mä joskus tekisin pelin, niin mä kunnioittaisin niinku sellaista realismia siinä oikeesti.